Torpan kartano tarjoaa kuntouttavia asumis- ja tukipalveluja mielenterveyskuntoutujille sekä lievästi kehitysvammaisille. Tarjoamme asukkaillemme yksilöllisen asumisen mahdollisuuden toimintakykynsä mukaisissa 2-4 hengen pienryhmäasunnoissa. Torpan kartano on yhteisöllisyyden tarjoava asukkaiden koti. Kokenut moniammatillinen työryhmämme tukee asukkaiden toiminnallisuutta järjestämällä muun muassa ryhmiä ja retkiä sekä tukemalla asukkaan selviytymistä päivittäisissä toiminnoissa. Tuoteperheeseemme kuuluvat ylläpitävä palveluasuminen, kuntouttava palveluasuminen ja asumisvalmennus. Torpan kartano tarjoaa myös päivätoimintapalveluja itsenäisesti asuville kuntoutujille. Päivätoimintapalvelut ovat kuntoutumista tukevia toiminnallisia ryhmiä, joiden toteutuksesta vastaa toimintaterapeutti. Tukea tarvitseville Torpan kartano. Lisää infoa www.torpankartano.fi.